Se on morjes ja tervetuloa uuden videon pariin. Aloitellaan tää video hiukan tällainen niinku puuhastelemalla. Meillä on tänään tulossa pikkasen spesiaalimpi päivä. Mä pistin siitä jo vitoa hiukan lämpiää ja me lähdetään nimittäin tänään siirtään pussia niin sanottuun talvisäilytyspaikkaan. Tällä hyvää vuoden aikaan, kun muutenkin vähän lumia on tullut maahan ja ollut pakkasta, mutta Tapala on saanut raivattua tontilleensa semmosen pienen tilan, mihinkä pussi mahtuu. Elikkä se mahtuu sinne takaseinää myöten sillä lailla, että se vedetään pakilla semmoseen niin sanottuun kylmään varastotilaan. Mennään pakilla sinne ja sitten loppumetrit peitellään vähän telineillä ja pressuilla, mutta saadaan nyt ainakin tää takatila sinne oikein niin kuin katon alle. Niin jos tulee sitten visioita taas jatkaa työstämistä, niin päästään siellä ainakin tekemään katon alla sitten hommia tässä näin kevään ja talven mittaan, jos semmosia aikavälejä tulee. Me eilen siirreltiin se tähän tosiaan lähtö valmiiksi. Ja tästä on siirtymää joku semmonen pari kilometriä. Mitähän sitä voisi olla karkeasti. Ja me lähdetään siirtää linkkari sinne ja kurkataan hiukan, että kuinka se homma luonaa. Täytyy muuten ensin kerran hakemaan toi mestari Välimäki. Se on pikkasen ollut eilen niin sanotusti viihteellä ja tänään on tosiaan sunnuntai, jolle vielä muistanut mainita. Niin. On muuten erittäin mielenkiintoinen keli tällä hetkellä menossa. Eilen ollut varmaan 3-4 astetta plussaa ja vettä tiputellut. Ja täällä on kyllä siis nämä niin sanotut isot tiet, niin näähän on sulat, mutta toikin tie, mihinkä me lähdetään pussia siirtään, niin se on 100 varmaan peilijäässä. Mutta katsotaan, Tapala on siellä nyt aamun hiukan etukuorma-ajalla, niin sitä pihan kenturaa, mihinkä pussi sitten jyräytetään, niin se on sitä siellä vähän putsaillut ja koittanut saada santaa sieltä näkyviin, että olisi hiukan niin sanottuja pitoja paremmin. Ei mitään. Kyllä se siitä nähdään, että kuinka meitin käy. Kohta saavutaan Välimäen tiluksille, eli tuohon hulppeeseen kerrostalo idylliin, niin katsotaan vähän, että mikä on mestarin meiningit. Jaha. Siellä mestari norkoilee auton vieressä ja on sitten niin. Se on varmaan meinannut vähän, että se ajaa sillä, mutta ei taida ajaa nyt tällä kertaa. Ja niin se tuo mun moottorisahan ja lapio on meinaa viimeisen päälle ja huokailu on valtava. Katsotaan, otetaan hiukan kommentteja, kun se tosta pääsee. Onko mitään kommentteja? Onko mitään kommentteja? Hyvää huomenta. Onko huono olo? Joo. Nyt on haettu pienet evästykset. Rockstaria ja Välimäellä on tullut yllättäen pikkasen nälkä vai? Vähän suolasta hiukan tähän aamuun. Me saadaan ainakin se viinahaju peittoon meidän, kun vedät sitä lenkkimakkaraa. Minä taas oli haju sen alainen, että 3 viikkoa on menty, että räpinä käy. Onko hyvää? Oh. Nyt lähdetään syöttää sitten tosiaan tonne hallille päin. Jaha, aletaan nyt kattoon sitten. Matti haki tuolta ton Bobcatin ja täällä on ilmeisesti linja-autoiltu jonkun verrankin nyt, kun vähän jäänyt pussit ylös. Mutta aletaan koittaa ropsia hiukan lunta katolta pois ja toi tulee ton Tellingin kanssa, että sinne yllättää edes joku. Ja katsotaan mitä siitäkin tulee.
No niin, nyt on siirto sitten lähdössä käyntiin ja ei mitään, me lähdetään koittaan päästäänkö me tekemään pieni siirtymä. Koitetaan nyt tapata hiukan vekraa tosta nyt ton linjuribiilin kanssa. Jos se sais sen taitettua tänne tosta pakilta. Saatko vähän eteenpäin? Eteenpäin vähän. Noin. Hyvä. Siitä pakilla. Oli silti niinku vähän ahdastaa risteellä. Joo, ei tätä hyvin väärästää. Vetoja, anna pyöriä. Hola mikos, hola mikos. Kyllä se hyvin tänne tuli. Se eikä kertaakaan tyhjää. Tän tyhjää on lyönyt. Hitting empty. Ei oo vetänyt hitting emptyä. Ei oo. Kyllä Tapalasta niinku näkee, että siinä on länsilinjojen yrittäjä. Vanha kunnon Annikka-kuski. Mitenköhän se nyt sitten, meinasko se, että se taitetaan tosta vaan? Taita jo. Tarvitsko mennä kattoon toi takakulma? Älä ota eteenpäin. Menkää kattoo se takakulma, onko siellä kuinka hyvin tilaa? Mitä sanoo? Et anna mennä vaan. Hyvin tulee! Älä ota eteenpäin, tuu vaan pakilla! Siitä menee jo. Ei niin paljon! Mä kuulun mitään. Tää on tämmöstä, toinen huutaa auton takana ohjeita ja kuski ei kuule mitään, mutta hyvin sen silti menee. Vai mitä? Siitä suoraan! Ei pysty puhumaan. Tiukkaa peruuttamista. Ollaan menossa koko ajan niin Tapalan takapihalle, ettei toi... Mutta kyllä tää... Oi. Nyt ottaa vähän peilit kiinni risuihin, mutta kyllä ne... Ennenkin joskus vähän johonkin saattanut ottaa tästä peili kiinni. Nyt on kurvi selätetty. Otetaan tonne se sitten laitetaan perä sisälle ja siihen kasataan sitten jossain kohtia kai hiukan telinettä tämän etupäänkin päälle. Ja toi... Tää piti tehdä siis jo alkukeväästä tää siirto, mutta se vähän jäi sitten ja tietenkin tänne ei oo kesällä mitään asiaa ilman metrin varrella olevia kumisaappaita, kun täällä on vähän märkä tää maa, niin tällään kun on pakkaset ollut ja maa kovettunut, niin tänne pystyy hiukan ajaankin. Ja otetaan kuskilta nyt tunnelmat. Millainen matka oli? Ihan hyvä. Vähän liukas tie, mutta Ei mahtunut ihan 50-50 sisälle. keskioveen saakka. Takaluukkua ei saa auki. Joo. Joo. No, se meni. Tästä jatketaan. Tästä jatketaan. No niin, nyt saatiin pussi sitten meille sinne katokseen ja ihan hyvin meni loppujen lopuksi. Joo, kyllä se sinne hyvin taittuu. Vähän meinas olla liukasta, mutta kyllä pyörä piti, kun oltiin hiekotettu sen verran risteystä, että ei ollut ongelmaa sen suhteen. Ei mitään. Kiva kun katsoit videoa ja tykkää, kommentoi. Ei mitään, seuraava video. Kiitos, hei.